ei sillä sinänsä mitään merkitystä oo, niinku, mistä sä tuut. Paitsi just, että joilla on jonkinlaisia ennakkoluuloja, mitkä voi, joskus ne voi olla negatiivisia, joskus jopa positiivisia. Mä oon puoliksi suomalainen, puoliksi afrikkalainen, niin mä oon asunut koko elämäni Suomessa, mutta silti tunnen itteni ulkomaalaiseksi. Pienenä mun yksi pihakaveri oli puoliksi venäläinen. Niin sit aina kun se äiti soitti sen syömään, niin sitä puhui venäjää. Sitten mä en ymmärtänyt. Ja sit mun toinen kaveri puhui somaliaa. Niin sit mä halusin kans puhua jotain ulkomaan kieltä. Mä puhuin yksin puhelimeen sijaan saksaa. Me ollaan vähän erilaisia, mutta silti samanlaisia. Ja jos joku on kiltti mulle, niin mä oon myös kiltti sille. Äidin kesken, kun mä puhun niinku mun sisarusten ja äidin kanssa niinku viroa, mutta sit kyllä mä siihen välillä sekoitan jotain sanoja suomea, koska jos mä muistin sitä viroksi, niin mä sanon sen suomeksi. Mutta sit kavereitten kanssa puhun ihan niinku suomea ja tälleen. Mutta sit on pari kaveria, joiden kanssa mä puhun ihan viroa. Mä oon 15-vuotias virolainen poika ja mä oon asunut Suomessa 3 vuotta. Ja kaikki mä aina sanon, kuinka hyvin mä osaan suomea, vaikka mä en osaa kirjoittaa yhtään. Moi, mä oon Aaro, mä oon 14-vuotias, mun isä on Malta ja mun äiti on kaupungista. Mä haluaisin, että te teette samoin, ne iloitsitte maailmasta ja käyttäydytte hyvin, että kaikilla olisi hauskaa. Kiitos. Mä en luokittele itse ihmisiä silleen. Musta ei ole pakko olla kokonaan suomalainen. Joskus luokittelee tosi emot ja listat ja kaikki. Mä oon myös kaikkia samanarvioita, että mun samanlaisia ei olisi suomalaisia. Elämä menee eteenpäin sillä, että kaverien kanssa puhut, yrität, sä keksit asioita ja sitten sen jälkeen sut tullaan luokittelemaan joksikus ihmistyypiksi katsoen sun elämän tyyliin kautta vaatetukseen tai johonkin muuhun vastaavaan. Mutta sitten loppujen lopuksi kaikki ihmiset on samanlaisia. Jos sitä nyt ihan todella ajatellaan, niin kaikki ihmiset on ihan samanlaisia, tumma tai valkoinen.